joskus pelannut, jos siitä on parempia tomaatteja. Okei. Ideata. Se vähän silleen. Kattokaa. Mä oon täällä ylhäällä ja merihirviö. Mä haluan mennä tuon päälle. Pystyykö tänne päälle mennä seisoo? Just joo, mä haluaisin nyt. Sä uit vaatteet päällä! Mä nyt pelaan Movistar Planet 2 ja tuolla on joku tyyppi, joka on ihan buginen, jota kukaan ei saa toimimaan täällä. Ei Nick. I was siis niinku miksi Charan moi. Mä en tiedä mikä tuo on. Moi, saisinko niin hei, Parofi. Näköjään onko? Se ei toimi. En tiedä.